Painoiko jo? Joo. Täältä lähtee. Elämässä taksankari. Siinä on sitten haastetta. Heittää. No, wow. Muista, sä ei saa puhua. Kiljua. Tässä näin. No. Kato, kun lähti siskolla osumaan, ihan hirvittää tulee. Ei vitsi! Ja betoni! Ja betoniinkin! Hyvä mesta. Täällä se onkin järvi päällä, se tulistikin ihan pihalle tätä neljöä. Kyllä, kyllä. Sä hyvä on ollut olla. Sähän huomaatkin, että me ollaan ihan keskellä tätä maapalloa tässä. Kuva todo. Nyt ota arvosienestä kuva. Keep on smiling. Onko? Hyvä. Täällä on pitkä puu. Kaupoja. Mulle tuli se Texas, niin siitä mieleen. Kaupoja.